Hassehän se sieltä tulee. Moi. Moi moi. No, mitäs ilta meni? Miltäs näyttää? Ihan hyvältä. Täällä on kylmä. Mä tajan mennä sisälle. Jaha. Sä oot jo päässyt mieliharrastuksessa pariin. Ja sä olet ampumaan menossa vai? Ihan varmasti. Tällaista aamua ei saa päästä käsistä. Sairaankuljetus. Niin. Berit. Berit, kuule. Kiireellinen kuljetus. Käpylätie 32, C9, Koskinen. Kello. Se on vartteli kyllä. Nyt tuli ryysis.
Käy kuumana. Okei. Tässä olisi nämä fyrkat. Asettanut vähän lisää. Paljon. Heitä puolet enemmän. Se on paljon. Joo, mut kun homma luistaa. Sä oot uusi näissä geimeissä. Ei pitäis ahnehtia liikaa kerralla. Satanan pelle. Okei. Tilität nää viimeistään huomenna. Muista. Huomenna. Joo. Tiedä, ettei mun kanssa kannata yrittää oharia. Hei mies, sä saat ne nappulat huomenna. Okei. Siinä. Pesen naamassa. Hei, klooni, et sä näet, tässä on jono. Eihän tuo mikä ahdistelija on. Sehän on hakattu. Täytyy tilata ambulanssi. Joo. Joku alkaa päivä valjeta. Missä mä oon? Ambulanssissa. Matkalla sairaalaan. Mitä tapahtuu? Kun tietäs, sä ootkaan joutunut tappeluun.
Ilmoitetaanko kotiin? Mihin kotiin? Täytyykö sä muista sitäkään? Ei mulla ole mitään kotia. No kai sulla nyt joku paikka on. Kun ei oo, niin ei oo. Jaa. Suoraan Kaivonpuiston konsertista. Tähän pitäisi saada kuittaus. Hop, hop, varovasti. No. Tohon. No niin, koitahan pärjätä. Eiköhän tää tästä. Missäs mun kassi? Mikä kassi? Ei sulla ollut mitään kassia. Oi jumalaut, sä oot pöllitty. Oliko siinä jotain tärkeetä vai? Oli. Tai ei oikeastaan. No ainahan me voidaan ilmoittaa poliisille. Ei tarvitse, se oli vanha kulunut kassi, ei silloin niin väliä. No hyvä. Voi hyvin. Thanks. Onks hakija näkynyt? En mä nähnyt sitä ainakaan pari viikkoa. Mä tiedän. Vietiin kulmat Sirralla lasarettiin. Mitä? No joo, joku oli kulma rullannut sen. Minne se vietiin? En mä tiedä. Mä vaan kuulin tän jutun. Okei. Mä en usko tohon storyin. Sano mun sanoneen, se teki ohari. Mä laut, jos se sen teki. Niin. Hei. Ai, se olit sä. Miten sä oot tänne eksynyt? No sattui keikka tänne päin. Ajattelin, että mä tuun kertomaan, että mä tarkistin auto. Ei siellä ollut mitään kassia. Mutta mä löysin tällaisen. Kiitti. Istu. Sä kuulemma joudut makaa täällä pari päivää aivotärähdyksen takia. Joo, niin ne sanoo. No älä siitä välitä. Nyt sä saat pari ylimääräistä vapaapäivää töistä. Joo, paitsi että mä en oo kyllä missään töissä tällä hetkellä. Kato mun määräaikaisuuteni loppu meikussa. Aa. No mitä sä teit siellä? Mä olin lääkintävaksina. Ai niin. No sitä sä osaat ensi avun. No joo, osahan mä. Oot sä ollut kauan työttömänä? 4 kuukautta. Miten sä tulit toimeen? Vähän niin ja näin. Kun sä iskin jostain duunia. Mä voisin tietää. Se olisi kyllä määräaikaista vaan. No ei se mitään. Osa sekin jotain. Tässä voisi tulla meille kesälomittajaksi. Ammattitaitoisia lomittajia on vaikea saada. En mä tiedä, onko mä ammattitaitoinen ambulanssissa. No oot sä ensi avussa. Ei tää niin erilaista. Pyörä tällä vaan. No pitää funtsia. Tästä sä saat meidän firman osoitteen.
Kuule, missä täällä on semmoinen potilas kuin Aki Savio? Aki Savio. Hän on osastolla 5 huone 2. Kävelette tästä oikealle suoraan eteenpäin. Eteenpäin. Mutta vierailuaika on kyllä päättynyt jo tänään. Thanks. Pelästyy. Missä se on? Anteeksi, kuka? Savio. Hän lähti tänään pois jo 1:30. Oi vittu. Anteeksi, kuinka? Oi vittu. Albertin kulmaus. Kuinka monta loukkaantunutta? Auto tulee heti. Ville. Onks Kanervan Eikka täällä? Ville kuulee. Kolari oopperan edessä. 1 loukkaantunut. Mennään. Okei. Tuli 2 hälytysajoa päällekkäin. Mitä sulla asiaa? Niin, onks Kanervan Eikka täällä? Se lähti keikalle just. Ai, Eikalle tuli keikka. Mitähän asia koskee? Lomittajan paikasta oli tuossa puhetta. Tosiaan joo. No, Lena. Aki. Mitäs me tässä seistään? Otatko kahvia? Ota joo. Ja pullaa myös. Joo, me Eikan kanssa puhuttiin, että jos mä heittelisin 2 keikkaa tänne päin. Joo, faija mainitsikin susta. Faija? Siis onks Eikka sun faija? Onhan se. Et sä sitä tiennyt. Tiesin, mut sitä mä en tiennyt, että sä oot täällä duunissa. Lyhyt työmatka, kato. Käytätkö sokruu? Sä oot ollut tuolla Meikussa. Eikö tää ole vähän kova ala naiselle? Miten niin kova? Tossa mä istun puhelimen vieressä koko päivä. Mä oon ollut tässä nyt 2 vuotta. Tää on ihan ok, jos aikoo lääkikseen niin kuin mä. Oot sä yrittänyt? No, mä 2 kertaa. Sinne on aika vaikea päästä. No niinhän se on vähän joka paikkaan. Onko sulla se lääkintävahtimestarin koulutus? No. Sairaankuljetus. Meidän kaikki autot ovat nyt ajossa. Olkaa hyvä ja soittakaa numeroon 0066. Kiitos. Sori. Siirrys vähän. Niin sit koulutuksesta, onks sun semmonen? No miten se nyt ottaa? Olihan mä Intissä lääkintämiehenä. Aijaa, no joo, se ajaa kyllä asia. Sitten mun täytyy ottaa ylös sun henkilötiedot palkanmaksua varten. Siis Aki. Savio. Ja osoite. Kato, kun mulla ei ole just tällä hetkellä mitään osoitetta. Mä etsimä sitteleni uutta asuntoa. Uutta? No, uutta tai vanhaa. Okei, jätetään väliin. Mitäs sitten? Joo, pankkiyhteys. Mä nostan palkan käteisenä. Siis, jos se sopii. Joo, kai se sopii. Tai mun täytyy kyllä kysyä Eikalta ensin. Totta kai se sopii. Hei.
kiikarit jäi. Oliks hyvä pätkä? Älkää tehkö mulle mitään. Mitä ne nyt sulle tehtäis? Misaki on? En mä tiedä siitä mitään. Ihan totta. Mä en oo nähnyt sitä pitkään aikaa. Onks sulla lintsi niitä sikareita vielä? Joo. Tottahan mulla on nyt sikkejä. Ei! Seis, mä kerron kaikki! Sitä mä vähän arvelinkin. Se asuu Hämeentie 17. Yhdessä kommunissa. Mitä siinä lukee? Virtanen. Onks varma kans? On. Aivan varma. Parasta olla. Okei, sä voit mennä. Silmälasit. Taas mennä tässä hötäkäs rikki, vai mitä, lintsi? Joo. Rikki. Ville. Ville kuulee. Freda 30A, Rappu ja Toiviainen. Siis 30A? Joo. Okei. Okay. Kato, säkin oot herännyt. Joo. Mä oon kyllä läheltä piti, ettei jäänyt sänkyyn. Okei. Okay. Sitten pitääkin löytää sulle jotkut työvaatteet. Miks toi Eino on tuolla tähän aikaan ampumassa? Se on sen päähän pistoja. Jonkinlainen aamuhartaus kai. Mikä sun kokos on? 52. Kokeilis näitä. Miltä se tuntuu? Pituus on ainakin sopiva. Mut eiks ne kiristä tästä? En mä tiedä. Istus tonne, siitähän sen tietää. Oliko nää ihan liian tiukat? No, kokeilis näitä. Nää on ihan liian isot. Ei sulla mitään välikokoja.
hyvä osuma, inkkari. No palelitko vintillä? Ei. Kiva siellä oli koisa. Kiitti vaan, että mä saan nukkua siellä. Hyvä, että kelpaa. Mites aamuhartaus sujuu? Mikä? Toi Lena sanoi tätä sun aamuhartaudeksi. Vai niin. Kato, tällainen kiireinen ammatti, niin se vaatii jotakin vastapainoksi. Kun päivän ajat kuolleita ja sairaita, niin sä alat kaivata hiljaista hetkeä. Mä luulen, että mulle ei kyllä olisi pinnaa tällaiseen. Mä luulen, että mä hermostusin lopullisesti. Voisin mä tietysti koittaa. No mikäpä siinä. Berit kuulee. Kiireellinen kuljetus. Otatteko te vastaan? Paras ottaa. Toinen auto ei vapaudu ainakaan 10 minuuttia. Dörtie 4B, Koskenseppä. Siis 4B. Selvä. Mennään. Nopeasti mennään. Mutta kiire ei saa olla. Keskus. Keskus kuulee. Mikäs siellä on? Sydänkohtaus. Selvä. Täällä on näemme pientä aamuruuhkaa. Hyvinhän ne väistyvät. Vähän liiakin hyvin. Melkein kiipevät puuhun. Pelottaako? Ei. Joo, hyvä. Ja jos aluksi vähän pelottaisikin, niin ei se mitään. Se menee kyllä aikanaan ohi. Aikasi. Pääsin sinua nousemasta. Kyllä minä vielä itsekin pääsen. Oi, sinä olet toivoton. Tulkaa tänne tuareille. Ei ole hyvä olla pystyssä heti kohtauksen jälkeen. Nostakaa jalat ylös. Minä en olisi uskonut, että minä tähän kerran vielä joutuisin. No eihän tämä ole ensimmäinen kerta. Mutta kun se kohtauskin meni ohi. Onko teillä rintakipuja? On sillä. Ollut melkein 10 vuoden ajan. Mutta tämä on niin itsepäinen mies, ettei se ymmärrä varoa. Lääkäri on kieltänyt siitä viinaa ja tupakaa, mutta eihän tämä usko. Turha minua viedä sinne, kun se kohtauskin meni ohi. No ei se turha ole. Paras se on mennä tarkistuksiin. No, mihin te viette hänet? Meillä on ne klinikalle. Voitte sitten soittaa sinne. Voi nyt hyvin, Yrjö. Minä tulen heti perästä. Älä suotta huomestu. Kyllä minä pärjään. Enhän minä ole ensikertalainen. Ah.
aivan älytöntä viedä tervettä miestä sairaalaa. Älkää nyt mekastako. Sydänkohtaukset on arvaamattomia. On paras mennä aina tutkituttamaan. No, miltä se olo tuntuu? Hyvältä. Ei ole enää nipistänyt rinnasta 15 minuuttia. Sehän on hyvä. Vaimonsa aina huolestuu. Sellaisia ne vaimot on. No ei se sillä mitään voita, sen kun sotkee vaan. Ihan niin kuin tässä tärkeämpikin tekemistä. Onhan se toisaalta ymmärrettävää, kun on joku läheinen sairaana. Mutta ei tytärkään hermoillut, kun minä joudun viimeksi sairaalaan tämän pumpun takia. Se ei olekaan sun kanssa naimisissa. Niin se on kyllä totta. Tytär odottaa lasta. Pitäisi syntyä parin viikon sisällä. Meikäläisestäkin tulee iso isä. Katos vaan. Ei kukaan sitäkin olisi uskonut. Haluutsä happea? Hei, tää sai kohtauksen! Keskus. Tilaa lääkäri ambulanssi Mannerheimintien ja Kuusitien kulmaan. Väistä vähän. Anna se sydän hierontaa. Hyvinhän se menee. Tänä kello 10. Asia on selvä. Olkaa ihan huoletta, kyllä meidän pojat varmasti löytäisin. Kiitos. Kuulemiin. Miksi sä oot niin hiljainen? Se keikka mua tässä vaan mietityttää. Kyllä sä totut siihen. Mä oon tässä ajatellut, että tehtiinköhän me kaikki voitavamme. Älä nyt heti masennu. Sä sait vaan huonon keikan heti alkuun. En mä tiedä, pystyinkö mä tähän hommaan. Vai tuliko siitä kroppa? Ei kai. Kyllä mä luulen, että se selvisi siitä. Hei, et sä voi ruveta syyttää itteäsi tässä ammatissa. Totta kai sä teet, minkä pystyt, ja sit on ihan turha ruveta ottaa ylimääräisiä murheita. Kuule, Aki, tuut sä vähän tonne pihalle. Mulla on sulle vähän asiaa.
Mähän lupasin näyttää sulle vähän tätä jousiammunta. Joo, mutta en mä tiedä, onks mä just nyt sillä tuulella. Älä suotta masen. Mä luulen, että nyt on ihan oikea tilanne oppia tätä ampumista. Annaisko mä kerron vähän sulle? Mä olin aikoinani kova ottaa tätä viinaa. Varsinkin silloin, kun mä olin merillä. Ai, ootko ollut könnellä? Joo, mä. On mä tämän pallon pari kertaa kiertänyt. Mutta aikanaan sekin alkoi kyllästyttää ja mä jäin maihin. Silloin mä perustin tämän ambulanssifirman. Mistä sä sait niin paljon ruutia? Mä olin säästänyt sen verran, että mä aluksi sain ostettua ihan käytetyn auton. No, ajaminen ja viina ei oikein käynyt yhteen. No, mä tiedän. Siitä sattui kaikenlaisia. Kaikenlaisia ikävyyksiä. Ja mä menin aika alas. Niin alas, että oli pakko lopettaa tai kuolla. Ja sä lopetit. Joo. Sit mä aloin ihan tosissani harrastaa tätä jousiammuntaa. Kato, kerran meille nousi yksi japsi laivaa Panaman kanavalla. No totta kai me pelattiin pokkaa ja me kynittiin se kaveri ihan puti puhtaaksi. Eihän sillä lopulta jäänyt kuin yksi jousipyssy. Ja mä voitin senkin. Mä en tiennyt oikein mitä mä teen sille. Kunnes mä sit löysin sen mun kaman joukossa, kun mä muutin tänne. Siitä se sitten alkoi. Nyt ammutaan. Käsi ihan pohjaan saakka. Muuten jousi voi heilahtaa ampuessa. Tää käsi leuan alle. No. Tiivisti. Tähtään on säädetty mulla, annas mä vähän korjaan sitä. No niin. Koitas nyt. Hyvä muistit. Ei tästä nyt tuu yhtään mitään.
Missä Aki on? Mä en tiedä. Mä kysyn, missä Aki on. Kas kun en tiedä. Anna tulla. Se otti kamassa ja häipä. Missä päässä tapaa pyöriä? Tavasti, jos on tapa. Okei, me tsekataan toi. Jos ei se pidä paikkaansa, voitte olla varma, että me tullaan takaisin. Et arvaa, millainen säkki me tänään vietiin. Kyllä sä puhut taas kauniisti potilaista. Älä keskeytä. Se painoi ainakin 180 kiloa. Arvaa, että meillä oli kartsan kanssa vaikeuksia. Lopeta nyt. Ja hyvä on mussu sun mieliksesi. Mikä mussu mä sulle on? Kyllä se nyt niuhottaa. Mitähän se oikein täällä päivisin miettii? No nyt mä mietin oikeastaan, että... Mitähän toi Aki oikein tykkää olla täällä duunissa? Tuntuu varmaan siltä, kun olis unessa, eikä edes omassa unessa, vai mitä? No en tiedä, kädet on ainakin kipeät kantamisesta. Ne on niitä nuorten ongelmia. Älä leveille. Mä oikein ihmettelinkin, miten se Eikka jakso kantaa niin hito hyvin. Se onkin semmonen vanha fakiri. Tossa on toi tilitys. Kiti. Tässä on virhe. Missä muka? 8 kertaa 85 markkaa tekee 680, eikä 670. Etonin kädessä. Asian pihvi. Tossa on sen kymppi, jos siitä on kiinni. No kato ite! Okei, mä uskon. Sori, mä taisin olla aika tyly. Ei se mitään. Kyllä mä ajattelin lähteä illalla ottaa pari kaljaa. Oho. Voisitko se kuule mitenkään? Kyllä mä voisin lähteä. Dualismia. Ai, mitä se on?
No tota, se on niinku pinnallinen rehellisesti ja kuitenkin niinku harrastaa syvällisiä. Miten se niinku käytännössä? No käytännössä, että on viimeisen päälle laitettu ja kuitenkin harrastaa henkistä lukemista, Camusta ja semmoista. Miten olisi toi helsinkiläinen plus yksinkertaisuus tai keravalainen tyyli? Oletko muuten lukenutkaan mitään? Mä oon viime aikoina lukenut enemmän niin kuin kotimaiskirjallisuutta. Ootko lukenut tota Asiaa tai ei? Saarikoskee. Otatko kaljaa? Joo. Kaksi kaljaa. Se on mun kaveri. Ai sä oot sinä. Hitto kun mä pelän. Sori. Minne sä oikein katosit? Sinne tuli yksi tyyppi, jota mä en halunnut tavata. Mut ei nyt puhuta siitä, mennään. Jumalauta. Tää on oikeastaan jätkien pullo. Täytyy ostaa niille takaisin, ettei ne huomaa, että on kadonnut. Pääasia, ettei jäänyt juhlat kesken. Hei, nyt kerrot siitä jätkästä, jota sä et halunnut nähdä sieltä vastiolla. Parempi kuin et tiedä. Miten niin? Sitä mä just haluis sanoa. Kerro nyt. Älä yritä. No en mä sille. Etkä? En. No se on hyvä. Miksi sä oot niin salaperäinen? Kaikki asioita ei ole hyvä tietää. Sori, et mä uutelen, mut... Katso, salaperäisyys kiihottaa jotenkin uuteliaisuutta. Sittenhän mun kannattaakin olla salaperäinen. Tiedän, et sulle ei oo kotia. Miten niin? Faija kerto. Ai jaa. Kato, munkin mutsi on kuollut. Jollakin tavalla meillä on jotain yhteistä.
Mut sulla on sen tää Eino. Niin joo, se onkin, se on nasta nykyään. Sä et tiedä, millainen se oli silloin, kun se dokas vielä. Eikö se juo enää muka yhtään? Eihän se voi. Sä repsaat se heti. Sen kunniaksi. Ihan kuin teltassa. Sä oot ihana nainen. Lasket jousen liian nopeasti alas. No kun käsi väsyy. No hyvähän sun on, kun sulla on kaikki lihakset vielä tallella. No eikö sulla mukaan ole? No ei. Kato, sodassa meni luoti tosta läpi ja tuli tuolta ulos. Ne joutui leikkaamaan repaleet irti. Vaivaksi ampuessa? No välillä se vihloo tää Karjalan puoli. No kato, jos sä lasket jousen liian nopeasti alas, niin se voi vaikuttaa lentorataan. Se on niin sanottu jälkitähtäys. Mutta sä viimeksi puhunut mitään mistään jälkitähtäyksestä? No eihän sitä nyt voi kaikkea kerralla. Kato, jälkitähtäyksen aikana niin pidetään katse edelleen tähtäimessä. Mä en edes katso nuolta, kun se lentää. Kunnes mä kuulen, että se osuu tauluun. Entäs jos sammut ohi? No, sitä nyt ei ole sattunut vähän aikaa. Oikein hyvä. Hän se ei sosunut. Nähdä tuloksista välitä. Hyvä suoritus on paljon tärkeämpi. Sä yrität liikaa. Pakkohan tässä on yrittää. Yrittäminen on väkinäistä. Kato, hyvä suoritus tapahtuu aina rennolla tyylillä. Älä päätä laukauksen hetkeä etukäteen. Anna se vaan tapahtuu ihan itsestään. Jumalauta, jos en mä päätä laskea sitä irti, niin mä seison nuoli kourassa täällä vielä yölläkin. Sä tulet huomaamaan, että se putoo kuin kypsä hedelmäpuusta. Ja kun sä tajuut tän, niin harjoitukset on päättyneet. Ja muuta tajuamista tässä ei oo. No nyt se lähti niinku kuppa töölöstä. Tästä nyt tuu yhtään mitään. Mä ikinä opin ampumaan niin kuin sä selität. Kyllä sä opit. Se vaatii vaan kovaa harjoittelua. No oonhan mä harjoittelun. Kato, usein sitä kehittyy hyppäyksittäin. Ei, kyllä tää nyt saa riittää tältä päivältä. Huomenna jatketaan.
Neiti Kivistö, te voitte mennä jo kotiin. Tulkaa tänne. Voi voi, kun täällä ei saisi tupakoida. Onko sulla ne repsut? On, on. Eri päivämäärille kirjoitettuna. Ja sama määrä uudelleen. Kuukauden kuluttua. Eiköhän pidettäisi välillä vähän taukoa. Kyllä kuukauden paussi on ihan riittävä. Ne saattavat tulla epäluuloisiksi tästä reseptien määrästä. Kirjoitetaan niitä useammille nimille. Sitä paitsi mä haluan, että saatat selvää, onko Aki Savio-niminen kaveri siirtynyt lääkemarkkinoille. Kuka tämä Savio oikein on? Se on mun ystävä. Milläs minä hänet löydän? Sinä soittelet lääkärituttavillesi ja apteekkarille. Kysyt, että onko Aki Savion nimellä kirjoitettu reseptejä. Ei kuulkaa, tämä menee jo liian pitkälle. Kyllä ne kaverit siellä lääkintöhallituksessa varmaan ilahtuu, kun ne yhtenä kaunina päivänä saa puhelinsoiton. Minä otan selvää. No se hyvä, että meillä tuo yhteistoiminta vielä pelaa. Mikä sun oikein on? Pitääkö sunkin olla aina hipelöimässä? Hipelöimässä? Tämähän on ihan normaalia seurustelussa. Kuka on sanonut, että me muka seurustellaan? Mitä sä sanot? Kyllä sä kuulit. Oot sä jotenkin kireä vai? Minä vai? Itte oot niin helvetin kireä. Mihin sun huumorintajus on kadonnut? Mee sä tonne alas vaan. Mitä? En mitään. Susta tuli oikein julkis. Sun kuvaskin on lehdessä. Voi paska! No mitä sä nyt noin hermostut? Sähän oot ihan hyvän näköinen. Tämähän tästä nyt enää puuttukin. Nyt alko kuuluisuuden kirot. Jumalaut, jos ne näkee tän! Auto 3. Moi. Moi. Toivottavasti ei tuu keikkaa, että saadaan koisiin rauhassa. Ui muut. Mun hyvän näkönen, hei. Kato. No kato nyt. Missähän se Reidi Laksenburg on tää? Kun ei löydy, niin ei löydy, saatana. Keikka. Ylikatu 3A4, Junninen. Ah, 3A4. Onks kiireellinen? Ei. Selvä. Noin.
miksi ei tätä sitten tilattu kiireellisenä? Ei täällä ole tietenkään hissiä. Tyttäremme, tuli tänne nukkumaan. Oli riidellyt miehensä kanssa. Nyt se ei puhu eikä vastaa. Mitä on? Täällä. Nämä löytyivät. Nyt tuli kiire. Minä tulen mukaan. Aja tasaisemmin. Nää purkit. Liian myöhään. Miten tyttäreni jaksaa? Kyllä ne tulevat sitten kertomaan. Mitäköhän se mies ajattelee, kun se kuulee, miten niiden riita päättyy? En varmaan muija arvannut aamulla meikatessaan, että tuli viimeinen päivä. Ja se mutsi ei tajunnut, miten vaarallinen se tilanne oli ennen kuin vasta siellä tabiksessa. No ei puhuta sitä enää. Se on ollut ja mennyt.
mistä sitä paskalla? Ei, kun taisin nähdä jotain painajaista. Mä menen vähän jäähylle. Anna tulla. Sukselainen. No mitä mä pääsin sisään? Talonmies tulee kuulemaan avaamaan. Selvä. Miksi te ette lähe jo? Se sanoi tulevansa pihalle huilaamaan, mutta nyt sitä ei näy eikä kuulu. Aki! Keikka! Hei, mun täytyy antaa se keikka palolaitokselle. Eihän ne voi odottaa. Etsi sä se sillä aikaa. Okei. Aki! Aki!
Haki! Meillä on kaikki autot tällä hetkellä ajossa. Olkaa hyvä ja soittakaa palolaitokselle. Missä helvetissä se on? Ei olisi pitänyt kiusata sitä sillä kuvalla. Millä kuvalla? Siinähän sä oot. Missä sä oot ollut? Mä olin pienen kävelyn enkä huomannut ajan kulumista. Tässä on jouduttu antaa pari keikkaa sivusuun. No se nyt ei oo yhtään tärkeetä. Pääasia on, että Aki on siinä. Hasse! Tästä sit puhuta Eikalle mitään, okei. Mikä sulle oikein tuli? Se keikka. Ja kaikki nämä jutut on ottanut vähän voimille. Eikka hei. Niin. Eikö aleta treenata? No kun ei kerki, on tässä vähän muuta puuhaa. No mä lähden sitten omille asioille. Hei kundi. Mihin teillä on keikka? Kaupunkiin. Mä tuun mukaan. Moi. Moi. Sua kyseltä. Kuka? Tarja Lintz. Koska? Oon tästä pari viikkoa. Oot sä nähnyt mun verokirjaa? Mistä sut saa kiinni, jos joku kysyy? Nää muuten mun. Sanoit kirjoittaa poste restanttiin. Miltä näyttää? Se on puhtaampaa kuin viimeksi. Paljon tuohon on mennyt raakaa kamaa? Se on siinä 7 hehtoa. Paljon tuossa on kovaa kamaa? Entä kun mä tsiikon sen? G:tä. Siitä pois rasian paino, niin se on 6 G:tä. Sehän on kolmanneksi enemmän kuin viimeksi. Me blandataan kaikki, mitä meillä on. Me saadaan 2 kiloa kovaa kamaa. Tosi kovaa kamaa. Ja se tekee kartsalla. 2 kiloa on 2000 grammaa. 2000 se kertaa. Ei perkele. Älä häiritse. 2 milliä. Jumala, onks toi Aki Savio?
Se on Tsirrassa duunissa. Toi on joku yksityinen Tsirralla. Kato. Ei täällä ole kuin kaksi yksityistä. Hyvä. Sairaankuljetus. Päivää. Kyllä hän on täällä. Hän on nyt juuri tuossa pihalla. Mä voisin pyytää puhelimeen. Selvä on. Kiitos. Kuulemiin. Onks tilitykset valmiit? Joo. Onneksi tänään ei oo yövuoroa. Sanos muuta. Älä viitti. Älä sitten keikistele siinä. Anna olla! Me ulos täältä nyt! Välttää tuota nykäystä. Se saa nuolen pyörii lennon aikana. Laukasun pitää olla sulle itsellesi yllätys. Niinhän sä olet sanonut, mutta miten mä pääsen siihen? Unohtamalla itses. Tyhjennä mieli ennen kuin sä virität jousen. Ajattele, ettei ole muuta kuin maalitaulu, sä ja ampuminen. Mä voin sille mitään, että ajatukset vaan pyörii mun päässäni. Mikä sua painaa? Ei mikään. Toi oli jo parempi. Niin. Paitsi ettei se tietysti taaskaan osunut sinne, minä piti. No ei se mitään. Nyt sulla oli joka tapauksessa oikea tyyli. Oikein hyvä. Kuinka niin? No, ensi kertaa sä olit tyyni, vaikka tulos olikin huono. Sä oot edistynyt. Niin, vaikka mä oon voinut treenata tarpeeksi. Joo, mutta se muhii alitajunnassa. Totta. Kyllä susta vielä ampuja tulee. Meinaaks? Meinaan. Syömään! Kiitos, tullaan! Missä vaan edeltä mä meen irruttaa nuolet.
tämä yksityisalue. Saatana se pääs karkuun. Saatana, saatana. Kuopassahan on jo joku. Ei voi olla. Mennään taaksepäin. Mikä siellä on? Nyt siellä on kuli hukkuu. Mikä siellä on? Tuu Jaakob. No kuhu. Voi herra. Pitää saada ylös. Mikä tinne on joku? Mitä siellä? Vedetään ylös. Saakohan sen ylös sieltä? Miten sinä olet sinne joutunut? Ystävä hyvä. Miten sinä olet... Älkää päästäkö häntä. Missä sä oot oikein ryöminyt? Oh. Miksi et tullut syömään?
sulla oikein on? Ei mikään. Ei mikään, on näänhän. Mä sä oot ihan kurassa. Mitä sun on oikein tapahtumassa? Mua ajettiin takaa. Ketkä sua nyt ajaa takaa? Yhdet tyypit, joille mä velkaa dullasta. Oot sä sekaantunut semmosen? Missä sä nyt ne tapasit? Mä tulin tonne pihalle. Sitä mä vaan ihmettelen, miten ne on saanut tietää, että mä oon täällä. Joku tyyppi soitti ja kysyi, että oot sä täällä duunissa. Koska? Sä olit Eikan kanssa harjoittelemassa. No siinä se on. No anteeksi, enhän mä tajus. Anna anteeksi! Millä mä annan anteeksi, jos se listii mut? Ei semmoista tapahtua, hei. Sun täytyy soittaa poliisille. Joo. Ja jäisi ite fakkiin. Sitähän mä en tee. No maksa se velka! Millä mä maksan, kun mulla ei ole niin paljon rahaa? Paljon sun puuttuu? 5,5 tonnia. Isä, hei. Mä tarttisin 5,5 tonnia. Joo. Yksi mun kaveri on tosi liemessä. Se... Merkkaatko se sulle todella niin paljon? Pysy aloillas. Onks sun edes labat? Oh. Sitten jätätte mut rauhaa, mä oon lopettanut nää touhut. Okei. Okei. Ah!
tuli kiire. Älä pelkää, Toni! Mennään vaan! Paina haapaa! No auta nyt, saatana! Ajamaan. Ottakaa yhteyttä sairaalasta. Rauhallisemmin!
Kello on 7. Hyvää huomenta, hyvät kuuntelijat. Tänään on torstai, elokuun 26. päivä. Tänään viettävät nimipäiviään Ilma, Ilmi, Ilmatar, Märta ja Miirit. Sairaankuljetus. Täällä ovat kaikki autot tällä hetkellä varattuja. Tää antakaapa se osoite sittenkin. Auto vapautui juuri.